Iyengar-jooga painottaa yksilöllistä lähestymistapaa, ja jokaisesta Iyengar-joogatunnista tehdään erilainen. Harjoituksessa hyödynnetään erilaisia apuvälineitä, jotta jokainen voi harjoitella asanoita turvallisesti ja saada harjoituksesta kaiken hyödyn kuntoon, notkeuteen, ikään tai sukupuoleen katsomatta. Iyengar-joogan avulla tunnollinen harrastaja oppii kuuntelemaan ja kunnioittamaan omia rajojaan ja mahdollisuuksiaan hyvin tarkasti. Tässä joogaharjoituksessa pyritään linjaamaan keho oikein ja täsmällisesti. Silloin harjoitus purkaa mielen ja kehon virheellisiä kuormituksia. Tarkkaan ohjeistetulla tunnilla on helppo keskittyä vain ja ainoastaan harjoitukseen ja lepuuttaa mieltä arjen askareista. Harjoituksessa keskitytään siihen, miltä liike tuntuu, ei miltä se näyttää ulospäin. Iyengar-joogaharjoituksen perusta on sisäinen ja ulkoinen lempeys ja vahvuus, joka kasvaa vähitellen osaksi joogaa ja harjoituksen ulkopuolellakin. Iyengar-jooga opettaa ajan mittaa korjaamaan asioita, joita ei tarvitse kestää, ja kestämään asioita, joita ei voi korjata. Harjoituksen edetessä joogaaja oppii kohtaamaan elämän myllerrykset yhtä maltillisesti ja vakaasti kuin vaativimpienkin joogaharjoitusten haasteet joogamatolla. Kehityksen myötä elämän yltäkylläisyys näyttäytyy Iyengar-joogan harrastajalle.